Nyt, parin viikon tauon jälkeen, mä oon palannut avaamaan päkkejä. Tällä kertaa vuorossa on kiinalaisen uuden vuoden juhlistuspäkit. Joten mä toivon nyt, että mullakin saattaisi olla onnea matkassa, koska mä olen aasialainen vähän puoliksi jopa. Ehkä sen takia mä saan onnea tähän peliin mukaan. Koska me kaikki aasialaiset näytetään samalta. Hei! Hei! That's racist. Ja pidemmittä puheitta. Oho, lähdetään tästä liikkeelle sitten. Tää voice crack back tulee toimimaan aina. Kuten näkin. Onks mä joskus maininnut tästä kyseisestä herrasta kuin Jillobody? Tää jätkä vainoa mua oikeesti. EA sieltä pistelee semmosia pelaajia säkkiin. Siellä ne nauraa hihittää vaan, että annetaan se jätkälle pikku haaste. Yrittää lausua tuon pelaajan nimen. Ei tuu onnistumaan. Masennus iskee oikein lujaa. 25K-päkit eivät olleet hirveen hyvä menestys. Ei mulla ainakaan. EA:lle kyllä, saivat minulta rahat. Kaikki hilut taskuista kylvettyä, joten nyt 15K-päkit. Minkä takia mä saan näitä Silver Rare-pelaajia? No mutta komees. Ja tonnikoinsa ja whoop-de-doo, motherfucker! Tussaa vaan nyt pari päkkiä, tästä ei tule yhtään mitään. Ja olis tässähän kävi näin, että mun veli avasi itelleen päkkää tässä ennen mua. Sai yhdestä premium päkistä Katso! Saman tien! Sä avaat mulle päkit jatkossa ihan oikeesti! Jos tässä ei olisi video päällä, niin mä löysin sua, mutta jos tässä kävi just näin, siis mä olin selittämässä sitä, kun ennen mun päkkien availuja mun veli avasi itelleen. Sai yhdestä premium gold päkistä Dimarian ja Van Persin. Samasta päkistä. Niin 7,5 tonnin päkki. Niin 7,5 tonnin päkki. Tää ei oo niinku mua varten. Avaa mulle päkki. No niin, täällä on tapahtunut kanavan valtaus. Älä me hulluttele kuitenkin. Tää on tässä! Mä saan 4 silveriä. You better work, bitch. You better work, bitch. Show me what you got, EA. Show me what you got. Oho, kohtu! Mä kyllä tunnistan ton trollin. Crouch! Mitä? Ole hyvä. Aivan tätä paskaa. Tää kuuluu tähän lajiin. Niin kuuluu, mutta ei se ole sitä lajia, että jos kuluttaa ne 3 miljoonaa päkkejä, eikä saa yhtään mitään. Se ei ole sitä lajia, mistä me ei varmaan puhuta samasta lajista. Sitten on aika palata tähän vanhaan, kunnon vanhaan premium gold packiin. Minä odotan. En odota Rolandoa. Ihuu! Mä vien sut FIFAlle, sieltä suoraan päkeille. Siellä missä EA sua päähän potkii. Potkii. Voihan mavoon silmä. Silva! Vihdoin! Boom! Siitä mä saan sen 30 tonnia. Mut se ei korvaa tätä määrää, mitä mä oon kuluttanut näihin päkkeihin. Missä on tää meidän aasialaisten onni? Koska nyt on kiinalainen uusi vuosi. No niin! Nyt on sitä haippia. Oh jee! No niin. Susi. Koska tää on ihan susi paska. Ei. Lisää FIFA-aihetta tähän nyt. Nyt on niinku kaikki pelissä. Tää on niinku viimeinen oljenkorsi, kun otetaan 0-4 FIFA esiin. Praise the Lord, niinku Raamattu olis käynyt. Nene. Halleluja! Praise the Lord. Sitten kun EA avais backin, joo. Se oli siinä. Iniesta! Bum! 89 rating. Tää kelpaa mulle oikein hyvin.